Moikka ja tervetuloa Pilates kotistudiollesi. Hanna täällä. Kiitos, että oot täällä videoiden ja harjoitusten parissa. Mä arvostan sitä tosi paljon ja mun mielestä on aina ihana kuulla teidän kommentteja ja palautetta siitä, että harjoituksista on ollut teille hyötyä tai ne ehkä on pistänyt ajattelemaan pilateksesta tai liikunnasta ylipäätään vähän uudella tavalla. Ja jos sä haluat saada kaiken mahdollisen irti tästä kanavasta ja sisällöistä, mitä tänne teen, niin ota Pilatesta kotona kanava tilaukseen ja tykkää ja kommentoi videoista. Samalla tuet myöskin mun työtä ja mahdollistat sen, että mä voin jatkaa sitä täällä ja tiedän, että täällä on muitakin kuin minä. Me tänään palataan jälleen lemmikki-inhokkien pariin, eli liikkeisiin, joita me rakastetaan inhota tai jotka enemmän tai vähemmän tuottaa meille välillä vähän harmaita hiuksia tai niitä tuntemuksia siinä, että ai niin nyt se tulee. Ja syy, miksi lemmikki-inhokit on kuitenkin tärkeitä, on se, että yleensä niissä kuitenkin on elementtejä, jotka olisi meille tosi hyödyllisiä. Eli joku liike voi tuntua haastavalta, vaikealta ja semmoiselta epämiellyttävältä sen takia, että siinä on ehkä joku liikesuunta, mikä on mulle justiin haastava, tai että se haastaa voiman tai liikkuvuuden meidän kropassa. Kuitenkin hyvä muistaa, niin kuin aina, nyt kun tehdään videolla, ja ei ole ohjaajaa antamassa sitä livennästä palautetta, niin jos joku liike tuntuu täysin mahdottomalta tai huonolta, niin silloin voi olla, että se ei ole vielä ajankohtainen, eli älä pakota itseesi tekemään, vaan tee aina omaa kehosi kuunnellen ja omalla vastuulla. Ja mä toki parhaani mukaan tarjoan aina progressioita ja vaihtoehtoja siihen, että miten sä voit lähteä lähestymään sitä meidän päivän liikettä. Ja tänään meidän lemmikki-inhokkiliike on shoulder bridge, eli ehkä suomeksi hartiasilta rullaus. Ja se syy, miksi mä oon valinnut shoulder bridgein on, että meidän tässä klassisessa, ihan perinteisessä täydessä mattosarjassa on semmoinen 3 karmivan liikkeen kokonaisuus kuin high scissors, high bicycle ja high bridge tai shoulder bridge. Ja nämä 2 ensimmäistä varsinkin on sellaisia, joista tulee aina paljon kommentteja, ne herättää paljon tunteita ja kysymyksiä ja niitä myöskin näkee aika paljon. Ne on komeen näköisiä liikkeitä, niitä näkee paljon Instagramissa ja internetissä muutenkin, mutta liikkeenä ne on varmaan sit niitä niin kuin koko pilateksen, varsinkin koko mattopilateksen, mutta siis koko pilateksen niin kuin vaikeimpiin kuuluvia. Ja vaatii vuosien pohjatyötä suurimmalle osalle ja pohjatyötä joka tapauksessa. Ja ei ole semmoisia, että niitä kannattaa välttämättä nyt lähteä niin kuin suoraan tässä harjoittamaan. Mutta meillä on pohjatyönä onneksi mahdollisuus ottaa shoulder bridge, josta löytyy versioita, jotka on myös aloittelijaystävällisempiä ja kuitenkin niin, että se liikkeen tarkoitus säilyy. Eli me pystytään saavuttamaan niitä asioita, mitä me sillä liikkeellä haetaan sellaisella tavalla, että se on suurimmalle osalle tehtävissä. Ja tuttuun tapaan, ennen kuin lähdetään shoulder bridge liikkeeseen, me tehdään muutama lämmittelevä liike tässä matolla, saadaan vähän kroppaa liikkeelle ja valmiiksi tulevaan liikkeeseen ja samalla myöskin muistetaan, että matolla, niin kuin pilateksessa muutenkin, niin jokainen liike aina valmistaa meitä seuraavaan, eli me ei tehdä vain yksittäisiä liikkeitä, vaan tämä on kokonaisuus ja joskus sen sijaan, että me keskitytään vaan niihin meidän vaikeisiin, haastaviin liikkeisiin, niin on syytä pitää perusharjoittelu säännöllisenä ja riittävän säännöllisenä, riittävän vahvana, koska silloin myös ne vaikeimmat asiat alkaa helpottumaan, koska me saadaan tukea siitä vahvasta pohjatyöstä. Eli näin me tehdään ja me lähdetään taas kerran 100 liikkeelle, tehdään se vähän lyhkäisempänä, tehdään sille, että saadaan vähän vaan kroppaa lämpimäksi, eli myöskin se, että jos lähdet nyt ikään kuin kylmiltään tätä tekemään, niin siitäkin syystä 100 sisältää sen kaiken, mitä me harjoituksessa halutaan, eli hengityksen ja vahvan keskivartalon ja ylävartalon, keskivartalon vahvistavan liikkeen. Eli käy selin makuulle. Muista toki, että jos tulee joku liike, mikä tässä kohtaa tai tänään just ei sulle sovi, niin sä voit aina myöskin jättää osan näistä pois. Tai voit myös palata tämän videon pariin niin monta kertaa ja niin usein kuin haluat. Ota jalat vatsan päälle, anna alaselälle tässä pieni venytys maata vasten. Voit ottaa käsillä otteen säären päältä ja nosta ylävartalo eteen taivutukseen. Ja sitten me lähdetään 100 kädet jalat, sisään hengitys aloittaa ja ulos puhallus jatkaa.
Nimenomaan keskity hengitykseen. Ja napakoita jalkoja vähän toisiaan vasten. Meidän päivän liikkeen hengessä mä asetan pienen haasteen. Seuraavan ulospuhalluksen päätteeksi jätä kädet paikalleen ja lähde jatkaa jaloilla. Tee selkeä lähennys ja loitonnus, että sä et vaan paukuta kantapäitä, vaan loitonna lähennä. Käytät reiden ulkosyrjää, käytät sisäreisiä. Jos sua auttaa se, että kädet on tässä reisiä vasten, että teet jaloilla, työnnät käsiä pois ja imaset sisäreidet yhteen. Ei ole yhtään niin helppoa kuin käsillä. Viimeinen hengitys. Pysäytys ja lasket alas. Pikku ekstra bonushaaste. Tuu sit istumaan, sä voit jättää polvet koukkuun ja tehdä täältä muutaman pyöristävän liikkeen. Joko siihen asti alaspäin, että pystyt vielä tästä vaihtamaan suunnan pyöristämällä eteen. Tai sitten sun kokonainen istuman rullaus, jolloin mennään lattiaan asti ja sieltä ylös. Teet tää sen kokoisena, että se on niinku kohtuullisen hyvin hallittavissa. Eli pystyt pitää kantapäät tai jalkapohjat maassa. Ja tarvittaessa vaikka vähän auttaa käsillä. Tai sitten jos ei tarvii otetta, niin sit kädet voi olla täällä vartalo eessä. Haet vaan hyvän mitan selkää. Hierotaan sitä vähän auki. Ja otetaan samalla vatsalihasta toki taas meille sinne vartalo etupuolelle käyttöön. Viimeinen ylös. Ja me jäädään selinmakuulle seuraavaksi. Tehdään seuraavaksi yhden jalan ympyräliike. Eli single leg circle. Sitä varten, katso, että oot hyvin matolla. Ota oikea jalka ylös. Otetaan nyt muutamat venytykset takareidelle, koska niitä tarvitaan kohta. Voit pumpata suoraan jalkaa vähän itteespäin. Ja sitten jätä jalka sulle sopivalle tasolle niin, että saat kuitenkin oikastua selän pitkäksi maahan. Mennään sisäkautta alas, ulkokautta ylös ja stoppi. Ympyrä ja stoppi. Nyt keskity siihen, mikä sulla on maata vasten. Se ei lähde heilumaan. Eli varsinkin tämä lonkan lantion seutu pyrit rauhoittamaan. Sitten suunnan vaihto, tee oman kokoinen ympyrä etukautta ylös. Auki eteen, sisäkautta ylös. Teet jalka venyy poispäin lonkasta, teet tilaa. Viimeisen jälkeen voit ottaa vielä venytyksen sieltä jalan takaa, mikä vaan tuntuu hyvältä. Ja me vaihdetaan jalka toiseen. Ensin venytys. Haet samalla pituuden maahan, tukijalla vahvasti lattia. Tätä vasten seistään, se on myös hyödyllistä myöhemmin. Lähdet tekemään sisäkautta ympyrä ja ylösnosto. Ja ympyrä, nosto ylös. Enemmän keskityt siihen, mikä ei liiku. Sieltä löytyy sulla voima. Ja ympyrä on sen kokoinen, kun se on sulle tänään mahdollista hallita kohtuullisesti vartalon puoliskot maahan. Erityisesti keskity lantion alaselän seutuun. Siellä ei tapahdu isoja muutoksia. Ollaan vaihdettu jo suunta. Jos et tullut vielä vaihtanut, niin tee 5 toiseenkin suuntaan. Viimeisen jälkeen voit ottaa sieltä jalan takaa kiinni. Ja tuo jalat maa. Ota oikea jalka seuraavaksi vatsan päälle. Tehdään yhden jalan veto. Löysätään vähän lisää lonkkia. Hyvä ote. Nosta rintakehä ylös. Vasen jalka etuviistoon ja sitten 2 napakkaa pumppausta. Veto, veto ja venytä jalka pitkälle eteen. Single leg pull tai single leg stretch. Sama liike. Molemmat elementit on mukana. Me vedetään jalkaa itteemme. Me ojennetaan pitkälle eteen. Kato, että jalka ei putoa ihan lattiaan asti. Niin, että alaselkä pysyy maassa. Sitten voit tuo jalat vatsan päälle. Ja nouse istumaan. Ota polvet koukkuun, tehdään tässä välissä pallo. Vähän eri järjestys kuin ehkä ihan perinteinen. Vedä vatsaa irti selästä. Ja niin kertauksena pallossa voit aina tehdä pientä keikuttelua täällä ylhäällä, jos keinahus ei sulle sovi. Tai sitten lähde keinauttaa. Hierot selän ja tuut ylös. Ja taas hierot selän ja tuut ylös. Vedä vatsa koko ajan pois etureisistä. Teet tästä semmoinen kohtuurento. Kuitenkin niin, että et pää ei mene maahan. Jää istumaan ja voit tulla vielä selinmakuulle. Otetaan nyt, saatiin vähän hierottua selkää, niin vielä jalat ylös kohti kattoa.
Ylävartalo ylöstä oikeasta jalasta kiinni niin ylhäältä kuin saat, mutta niin, että sä oot itse ylhäällä, eli me ei vie päätä nyt maahan, vaikka tämä aika kivalta tuntuukin. Nosta ylös ja sitten lähde venyttää jalat toisistaan poispäin. 2 vetoa. 1, 2. Varsinkin tämä suoran jalan takareisi. Nosta itses ylös, koita ottaa nilkasta kiinni. Alaselkä kuitenkin pysyisi maassa, ettei lähde peffa nousemaan. Ja toinen jalka venyy eteenpäin, se ei kuitenkaan mene lattiaan asti. Viimeisen päätteeksi toi jalat vatsan päälle. Ja voit kääntyä mahalle. Otetaan vielä vähän avausta lonkille. Rintakehälle joutsen liikkeessä, eli kädet on täällä jossakin lähellä hartiaa. Leveämmällä tai kapeammalla rentouta kyynärpäät ja imasen vähän mahaa sisään. Jalat voi olla kapealla tai ihan kiinni toisissaan, jos vaan sulle mahdollista. Lähdet viemään katse eteen. Kierrä hartiaa taakse. Tee ensin pieni ylävartalon nosto. Koita keskittyä siihen, että yläselkä koukistuu. Ja sitten lasket alas. Taas katse lähtee ensin eteen. Kierrä hartiaa taakse. Ja rullaat alas. Venytetään erityisesti tästä hartioiden etupuolelta rintakehää. Myös lonkat vatsalihassa. Venytystä on tuu siihen asti, että sulla ei lähde paine alaselälle liikkeessä. Kaikista näistä liikkeistä löytyy tutoriaaleja, videoita, missä niitä käydään tarkemmin läpi. Sitten kun olet tehnyt viimeisen joutsenen, käydään taas selälle pyöristys. Ja seuraava liike vielä vähän semmoisena bonuksena, optiona. Jos joutsen on sulle ok, niin sitten haastetaan sitä vähän eteenpäin yhden jalan potkulla. Ja tämä on myöskin niitä liikkeitä, että tämä sekä auttaa tulevaan shoulder bridge-liikkeeseen, mutta myös jos tuntuu, että yhden jalan potku on vielä vähän hakusessa, niin sitten se shoulder bridge tulee auttamaan myöskin tässä. Jätä kyynärpäät suoraan kainaloitten alle, rintakehä ylhäällä ja käytä käsiä. Työnnä ittees käsivarsilla ylöspäin, hartia taakse ja sitten käännä häntäluu jalkojen väliin maha ylös. Mulla itsellä on vähän tämä lonka etupuoli irti maasta. Ihan vaan sen takia, että miten mulla, että mä en roiku alaselällä, me ei haluta sinne jäädä notkolle, vaan vahva kannatus. Mutta kunhan se ei lähde tänne, me ei olla täällä lankussa. Teettekö niin kuin puristeta polvilla, tai ei olla polvien päällä, vaan ojennus ja siihen pitkä kannatus. Täältä säältä kaikki. Pakara takareisi erityisen tiukkana, kun lähdet tekemään 2 potkua ja lasket alas. Ja potku, potku, alas. Potku, potku, alas. Saatte käännä häntäluuta jalkojen väliin. Älä päästä mahaa löystymään. Lanti on vahva ja stabiili. 5 paria on aika hyvä määrä. Sen jälkeen tuut jo pyöristää siellä. Sitten me päästäänkin jo meidän shoulder bridge liikkeeseen ja lähdetään pilkkoa sitä. Hyvä paikka matolla. Kädet tulee shoulder bridgeissä kylkien viereen. Jalat on auki lonkkien levyisesti, eli jos jalat on yhdessä, avaat ensin päkiät, linjaat kantapäät varpaiden taakse, niin todennäköistä on, että jalat ei ole mennyt liian leveälle, eikä ne jää liian kapealle. Se, mitä herkästi kuitenkin tapahtuu ja mitä näkyy, on se, että jalat jää liian loivaan kulmaan, jolloin kun me lähdetään nostamaan lantioon, niin se on itse asiassa jalkapäät ei ole tukevasti maassa, plus että voi olla, että pohkeet tai joku kramppaa ennen kuin päästään mihinkään. Eli ei tarvitse survoa tänne polven taakse jalkoja, koska sekään ei nyt ole sitä enää luontevaa. Mutta sanoisinko, että jos ei nyt ihan polven alla, niin melkein. Sillä, että pystyt seisomaan molemmilla jaloilla. Lähdet täältä, pyöristää alaselkää ensin lattiaa pitkin, eli vedät vatsalihasta itteespäin ja rullaat lantio ylös. Tämähän on siis yksinkertaisimmillaan shoulder bridge, hartiasilta rullaus, ja rullataan nikama kerrallaan alas. Ja tätä tehdäänkin paljon, ja tästä näkee paljon erilaisia versioita. Tänään me halutaan keskittyä siihen, että miksi se liike tehdään, ja että me pystytään viemään tällä harjoitusta eteenpäin, on se, että me käytettäisiin vahvasti tätä jalan takaosaa, eli pakaraa takareita siihen, että saadaan ojennusta tänne lonkan etupuolelle, mutta että me ei lähdettäisi tulee rintakehästä liian ylös. Eli aika paljon täällä näkee sitä, että tullaan niinku ikään kuin sinne hartioiden päälle sillä hinnalla, että rinta röyhistää ja selkä on notkolla, eli jäädään pikkusen alemmas. Mä itse ajattelen, että mä yritän painaa kylkiluut
kiinni lattian. Toki ne vähän nousee, mutta mä en päästä kaikkia kylkiluita nousemaan. Mä oon kuin lapaluu keskikohta tai alareuna maassa vielä kiinni. Mutta sitten vaikka tää pysyy alhaalla, niin mä yritän ojentaa lonkkia. Eli työntää peffan alta ylöspäin. Venyttää reisiä kohti polvia. Ja sitten rullaan sieltä alas. Jolloin se voi olla, että se tuntuma on enemmän tuolla pakarassa takareisissä. Häntälu kääntyy ylös, vatsaa aina toki sisään. Sitten vaan se fiilis, että vaikka liike ei ehkä niin kuin kauhean näkyvästi enää muutu, niin käännä vaan häntäluuta vähän syvemmälle jalkoväliin, tunne jalkapohjat tasaisemmin maassa. Ja rullaus alas. Se mitä näkyy myös hieman, kun täällä tätä tehdään, on se, että kun lonkka kiristää, niin sitten lähtee polvet aukeamaan. Eli ajattele, että sulla olisi taas vähän, sulla olisi niin kuin jotain sisäreisien välissä. Jalat ei toki mene ihan yhteen, eikä ole tarkoituskaan, mutta semmoinen tunne vähän, että ne sisäreidet tekis hieman työtä toisiaan vasten. Sitten me voidaan lähteä seuraavalla vähän haastamaan. Toki tämä rullaus itsessään ja pieni pito ylhäällä, tämä on niin kuin se hyvä perusliike. Voit vähän haastaa itse sillä, että pyri säilyttämään lantiopuoliskot mahdollisimman stabiilina. Nosta vähän kantapäätä ylös. Mulla nousi oikein. Ja lasket alas. Pidä varpaat vielä maassa, nosta kanta ylös vasen. Ja koita pitää lonkat ihan vierekkäin. Sitten voit kokeilla, jos jalkapohja nousee vähän kokonaan irti. Vielä enemmän tulee työtä tukijalalle. Ja sama juttu. Oikea jalka maassa, vasen nousee hieman. Ja se tavoite olisi, että meillä ei lantio pikkuhiljaa roiku täällä alhaalla. Tai että se ei käänny puolelta toiselle. Sitä toki varmaan tapahtuu jonkin verran, koska ei olla robotteja, mutta se on vaan niin kuin semmoinen hyvä asia, mihin voit kiinnittää liikkeessä huomiota, sit kun lähdet haastamaan. Noilla voit jatkaa. Tuo on niin sanottua semmoista preppiä, että se ei ole varsinaista liikettä, mutta se vie meitä kohti shoulder bridge-liikettä, jossa meillä tulee jalan irrotus, ja tehdään sitten seuraavaksi. Lähtö on hieman erilainen kuin äsken siellä ylhäällä, mutta rullaus ylös on sama. Löyä hyvä lonkki ja ojennus ylös. Työ on jalkapohjasta maahan. Tuki lantiossa. Lähde liuuttaa oikea jalka maata pitkin ja sieltä ylös. Ylhäällä tulee jousto. Työnnä kanta edellä jalka sille tasolle, ettei lonkka putoa. Ja ylös potku ja venytys eteen. Ylös potku, venytys eteen. Ja ylös potku edestä. Pyyhkäse jalka maahan, toisen viereen. Steppaa tarvittavat. Ja lähdetään toisella puolella liikkeelle. Oikea jalka tukijalkana vahvana. Yritä pitää kyljet rauhallisena. Venytä vasen etukautta ylös potkuun, kanta eteen. Puolierot on selkeät joskus, merkittävätkin. Ylös potku ja työnnä kanta kauas poispäin, venytä lonkka auki. Takareisi venyy, kun nostat ylös. Ja eteen viimeinen venyttää jalan sieltä lattiaa pitkin toisen viereen. Rullaat alas ja käytä jalat vatsan päällä. Noin, ja sit voit vaikka vähän pyöritellä. Kohtuullinen haaste tuo jalan irrotus, mutta se on kyllä haaste ihan paikallaan, jos sen voi tehdä. Ja toki voit jatkaa niin pitkään tuolla tasaisella lantion rullauksella, kun tarvitsee. Ja harjoittaa myös näitä muita yhden jalan liikkeitä, mitä tehtiin tuossa alussa. Esimerkiksi varsinkin yhden jalan ympyrät sekä sitten yhden jalan vatsasarjan liikkeet. Ja sitten me tehtiin vähän taivutusta, ojennusta lonkkiin joutsenella ja yhden jalan potkulla muun muassa. Pidä harjoitus säännöllisenä ja toivottavasti tästä vinkistä oli sulle pikkusen hyötyä ja pystyt alkaa nauttimaan shoulder bridge liikkeestä ja viemään sitä kohti sitten mihin ikinä se on menossa. Jatketaan harjoituksia matolla. Muuhun voit olla aina yhteydessä, jos sulle tulee tästä kysyttävää ja kommentoi video ja kerro miltä tuntui. Heippa!